Moi! Tosiaankin äänestä varmaan kuulette, kuten eilisessä videossa, että olen todellakin vähän kipeä. Varmaan jotain nuhaa, ehkä kesänuhaa, olisiko tai joku. Sitten mä oon vaan viilustunut, meinaa aavastella ja nenä on ihan tukossa ja ääni kuulostaa ehkä vähän siltä. Mä en pysty tekemään ihan tavallista ääntä tai ehkä pystyn pikkusen, mutta en kyllä paljon. Mutta tosiaankin pikkusen on kipeänä ja sitten maanantaina lähden sinne. Ai, vesipistoli vähän täällä pikkusen, no sataa pikkusen ehkä nytkin. Miksi mä puhun näin hiljaa, että ette kuule mitään tosiaankin, niin sataa varmaan nytkin ehkä pikkusen, mutta on satanut enskin. Ja mulla ei niinku mitään lämmintä päällä. Mikä ihanen vai? Hous. Tosiaankin, on näin kipeänä. Tosiaankin maanantaina pitäisi leirille lähteä, tai lähden leirille. Niin, ihan kiva. Se on ihan kiva mennä siihen. Ja niin kun tässä oli saloampari, mä saan sätkyn amppareista. Tästä ampiaisista. Ja niin kuin oli saloampana. Mä en ole varma, oliko se amppari vai joku kärpäne. Tuolla brrrz. Tai joku zzz. Joku ihmeen ääni kuuluu. Siinä täällä on merke. Mä en tiedä mitä mä tällä videolla oikeastaan pölisen. Koska mä halusin vaan tehdä videon. Todella tyhmää kun naamassa tästä. Todella tyhmää kun tubettaja tekee videon. Mut sit se video on sellainen, ettei tiedä niinku mitä puhuu. Eli ei tiedä mistä puhuu tai mitään. Että sellaista. Mutta tosiaankin mä en luultavasti kuvaa oikein mitään videoa leiriltä, paitsi ehkä Sarkaniemestä jotain videoa, jossa mä en kuvaa muita, sillä kuvaan vain itseäni. En halua muita tupeen, koska he eivät välttämättä saa olla tupeessa. Et ehkä jotain pientä kuvaan. Ehkä jotain vaikka siellä hirveän paikassa. Tai jossain jotain pientä ehkä, mutta sillä kuitenkin etten kuvaa muita. Tässä no en mä ehkä kuvaa, koska en mä oikein viitti, jos siellä on oikeasti sellaisia ihmisiä, jotka ei halua päästä tupeen tai no on se muutenkin monilla tubettajilla sillä että tulee kuvattua muita ihmisiä ihan vaan silläkin, kun ei tiedä, että haluatko ne tupea vai ei, niin on sillä että no, mitä väliä vaikka mä kuvaan, se on ihan tuntematon ja sillä ja kaikki tubettajat ei halua naamaansa tupeen. Vai en tiedä miksi. Varmaan ne ei vaan halua paljastaa liikaa tai jotain. En mä tiedä. Tosiaankin täällä on vähän kylmää. Että tää video kyllä taisi olla tässä. Moikka!